Nyt pelataan taas Ilvestä vastaan. Viimeiseksi matsi torstaina tuli tappio. Mitä jäi päällimmäiseksi käteen siitä pelistä? No, siinä tietysti joutui alivoimalle siinä eka jakson loppuun. Ja sen jälkeen pelattiin kyllä ihan hyvin ja luottiin paikkoja. Ja no, harmittavan maalissa oli siinä loppuun, mutta nyt lähdetään hakemaan sitten revanssia. 7 päivää, 3 matsia. Mitenkä paljon se rupeaa painamaan jaloissa? Että... No, kyllähän se tietysti jonkun verran vaikuttaa, mutta niin välipäivinä tehdään palauttavaa ja koitetaan saada niin iskuun henkisesti ja fyysisesti. Kyllä me ollaan valmiita. 4 päivään pelataan samaa joukkuetta vastaan 2 peliä, niin luoksi jotain erilaisia asetelmia siihen matsiin? No ei, mä tiedä, mutta tietysti niin kuin, nyt on päällimmäisenä mielessä tuo niin viime peli. Ja lähdetään ilman muuta kääntymään voitoksi torstain tappi. Kun ollaan pelattu just Ilvestä vastaan, niin näkyykö se jotenkin tässä viimeistelyvaiheessa? Tehdäänkö asioita eri tavalla? Ei, että niinku veitti äsken kyllä hyvää reenistä. Käydään sitten tuossa kohta palaverissa vielä läpi. Mitäs nyt tämä itse ottelu Ilvestä vastaan, niin millaisilla aseilla Ilves menee nuriin ensimmäistä kertaa tällä kaudella? Lähdetään kyllä hallitsemaan niitä pelejä pallonhallinnalle ja sitten tietysti paikoista pitää tehdä maalit, ei ne hirveästi olla tehty maaleja.